12. 10. 5, 4, 3, 2, 1, aja. Ja oikeeta ja sitten takapinkki vasen. Ja nyt urasjarrutus. 2 ja 1. Ja 2. Ja oikeeta. Ja vasenta ja sit tulee tiukka oikea ladon kulma. Uraa. Sitten vielä nanat auki. Ja vasen ja oikein. Sitten tulee oikeeta. Ja vasenta. Ja vasempana jatkuu. Ja nypy takaisin. Vasen. Vasuri. Tää oli vähän vihasempi kuin äsken. Ja oikeeta. Ja vasempana jatkuu. Sitten tulee takapiikki vasen. Takapiikki vasen. Uraa. Ja kakkosta pesää. Ja vasenta. Sitten vasen. Uraa. Ja oikeeta. Ja oikeana jatkuu. Ja jatkuu ja vasen perään. Ja päästä vasen. Ja vasen. Tiukka on tää. Ja oikeana menee. Ja jatkuu oikee tästä. Sanat auki. Ja nypy takaisin vasen. Tässä voi olla pökköä ja se pysyt uralla. Ja nyt varma jarrutus tonne alas. Ja vasen tiukka. Ja oikeeta. Ja oikea vasen. Ja oikea. Ja vasenta. Tästä vasempasta kääntää sitä vähän. Siellä on joku tien sivus. Ja uraan takas. Anna mennä vaan. Sitten nyt tulee sit vasuri. Ja vaan. Ja sit tulee oikea ja vasen ja oikea. Ja oikeana jatkaa. Ja päästä tulee oikea. Oikea. Oikeeta. Ja jatkuu vähän enemmän oikeeta. Ja sit pitkä vasen. Vasuri. Uraa. Ja sit tulee oikea ja vasen. Ja sinne analla vaan. Sitten postilaatikot menee oikealle alas. Ja vasen alas. Ja sitten tiukka oikein. Tiukka. Ja vasuri perään.
auki on. Jatkuu vastaan. Ja nypyn takaa tulee vasuri. Vasuri. Sitten tulee vielä oikee. Ja oikein ja maali etumerkki ja maali. Nyt! Vittu, se ei lähtenyt 10 sekuntia tosta. Voi olla, että Kyllä niinku nyt oli... Nyt tuli ihan hyvin. Nyt oli niinku vähän yritys. Tuliko meidän kamera päälle?